Millaisessa talossa sä asut? Mm. Tämä talo. Tämä talo kuvassa. Mikä talo? Oma koti. Oma kotitalo. Oma kotitalo. Kyllä. Joo. Oma kotitalo. Oma kotitalo. Joo. Entä tämä? Mikä talo? Kerrostalo. Kerrostalo, kyllä. Kerrostalo. Niinpä. Ja sitten vielä yksi tämä. Rivitalo. Rivitalo, joo. Anni, millaisessa talossa sä asut? Nyt mä asun kerrostalossa. Joo, nyt asun kerrostalossa. Asutko vuokralla, Rent? Niin, asun. Joo. Mä asun kerrostalossa. Joo. Vuokralla. No. Vuokralla. Mm-hmm, niin. Mä asun vuokralla, kyllä. Kerrostalossa. Missä kerroksessa? Se on ensimmäinen, neljäs. Toinen, kolmas. Neljännessä. Neljännessä. Joo. Joo. Kerroksessa. Kyllä. Mä asun, sanotko uudestaan? Mä asun neljäksessä, oliko sitä? Kato, mä kirjoitin. Neljännessä. Neljännessä, joo. Kerro. Kerroksessa. Kerroksessa, kyllä. Niin. Joo, neljännessä kerroksessa. Hyvä. Entä Leni? Joo. Millaisessa talossa asut? Mä asun kolmannessa kerroksessa. Asutko kerrostalossa? Kyllä, joo. Joo, kolmannessa kerroksessa. Joo, hyvä. Mä asun kolmannessa, eli kolme kerroksessa. Asutko vuokralla? Joo, niin, kyllä. Joo, vuokralla, kyllä. Hyvä. Mikä on paras talo? What is the best? Mikä on paras? Tämä, tämä vai tämä? Oma kotitalo on miksi, paras. Miksi, Anni? Mielestäni. Tämä on paras, the best. Miksi? Mm. Koska sä asut yksin siellä. Okei, okay. No neighbors. Ei ole naapureita, kyllä. Joo, no neighbors. Ei ole naapureita. Nyt mä asun omakotitalossa, mutta vuokralla. Mm-hmm. Minä asun, ei ole minun oma. Joo. Mä kysyn vielä vaikka Lukas. Tervetuloa. Moi. Moikka. Millaisessa talossa sä asut? Mä asun kerroksessa. Kerrostalossa. Kerrostalossa, joo. Joo, kerrostalossa. Missä kerroksessa? Kolmannessa. Kolmannessa, okei. Okay. Joo, asutko vuokralla, Rent? Joo, vuokralla. Joo. Mm-hmm. Vuokralla, kyllä. Joo. Mä asun vuokralla. Kyllä. Joo. Joo. Niin, minäkin. Minäkin. Mm-hmm. Oma kotitalossa, mutta vuokralla. Kyllä. Okei, okay, hyvä. Ja kysyn vielä hetkinen, mä katson nopeasti. Nase, tervetuloa. Moi. Moikka. Millaisessa talossa sä asut? Kerroksessa. Kerrostalo. Joo, kerrostalossa. Kerrostalossa. Hyvä. Missä kerroksessa? Viidennessä. Tosi hyvä. Viidennessä kerroksessa. Joo. Asutko vuokralla? Joo. Vuokralla. Kaikki. Me asutaan kaikki vuokralla. Joo. Joo. Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Pieni hetki. Hetkinen. Tämä on huone. Mikä huone? Olohuone. Olohuone, kyllä.
Olohuone. Olohuone. Joo. Mitä olohuoneessa on? Linda, tervetuloa. Lukas. Joo. Joo. Mitä sinä näet? Mitä sä näet? Mitä olohuoneessa on? Esimerkiksi tämä. Se on iso olohuone. Okei. Okay. Hyvä. Mitä? Mitä olohuoneessa on? Mitä esimerkiksi tämä? Joo. Se on sohva. Joo. Onko sulla kotona? Joo, on. Joo. Okei. Okay. Hyvä. Ja tämä? Tuli. Joo. Noja. Noja tuoli. Tuoli. Joo. Jo. Noja tuoli. Mm-hmm. Noja tuoli. Armchair, mutta moderni. Moderni. Aha. Noja tuoli, kyllä. Mä kirjoitan. Olohuoneessa. Olohuoneessa on sohva. Kuinka monta noja tuolle, Lukas? Kaksi. Joo, entä kuinka monta sohvaa? Kuinka monta sohvaa? Sohva. Kaksi. Kaksi. Ai joo. On joo, kaksi. Toinen. Joo, kaksi. Joo, ihan pieni hetki. Mä vähän korjaan nyt. No, mulla ei onnistu. Okei, kaksi. Kaksi sohvaa. Kaksi noja. Lukas? Noja tuolia. Noja tuoleja, kyllä. Mitä muuta? What else? On olohuoneessa on myös pieni. I forgot. Tämä? Table. Tämä. Joo. Se on sohvapöytä. Pöytä. Hyvä. Joo, sohvapöytä. Kiitos, Nase, kyllä. Sohva, pieni, joo, pieni sohvapöytä. Vai kaksi? Voisiko taas kaksi? No, mä kirjoitan, vaikka voi olla myös yksi sohvapöytä. Mitä? Miksi on kaksi nuoja tuolla? Eli? Onko... Tule al-al-a. On, miksi al-al-a tuli? A. Joo. Joo, koska numero. Tämä numero kaksi. Jos yksi, noja tuoli. Joo. Noja tuoli. Mutta kaksi plus a. Kaksi joo. Numero. Kaksi noja tuolea. Joo. Aha, esimerkiksi, okay. Joo. Esimerkiksi auto. Yksi auto. Mutta kaksi autoa. Joo. Joo, kiitos. Joo, minä en näin hyvin i, ja sitten minä ajattelen LLA. Ei, i. Joo, no ja tuoli a. Joo, kyllä, kyllä. Okei, okay. Mitä muuta? Mitä muuta? Tämä. Tämä. Mikä se on? Anni. TV. Joo, telkkari. Televisio. Tain telkkari. Telkkari. Katsotko sä telkkaria, Anni? En katso nyt. Mulla miksi? Ei ole telkkaria. Ei ole telkkaria. Miksi sä et katso? Hyvä kysymys. Siellä ei ole mitään katsottavaa. Okei. Okay. Sinun mielestä. Ei, joo, mun mielestä. Kyllä. Pitää. Mä katson nyt joskus leffoja. Mutta joo, en tykkää katsoa telkkaria. En tykkää. Joo. Telkkari, kyllä.
olohuoneessa on telkkari, televisio. Joo, mitä muuta? Mikä tämä on? Kato, tämä. Onko se tasso? TV-tasso? TV-tasso, joo. TV-tasso, kyllä. Entä lattialla tämä? Mattoja. Matto. Joo, iso matto lattialla, kyllä. Okei. Okay. Ja sitten ikkunassa? Verhot. Verhot, kyllä. Ikkunassa on verhot. Verhot. Joo. Entä tässä seinällä? Taulu. Kaksi. Kaksi taulua. Kaksi taulua, kyllä. Kaksi taulua. Joo. Ja tässä on myös pieni pöytä. Kato, yksi, kaksi, kolme. Kolme pientä pöytää. Joo. Entä tämä? Mikä se on? Lampu. Tämä? Lampu. Lampu. Joo. Kaksi. Kaksi lampua. Entä tässä pöydällä? Mikä se on? Vaasi. Tämä? Maljakko. Maljakko. Joo. Vaasi. Ja tässä on. Tässä on maljakko kyllä myös. Maljakko, maljakko. Ehkä kaksi maljakkoa. Joo. Okei. Ja vielä tämä. Kukka. Joo. Tai tämmöinen puu voi olla pieni. Joo. Tai kukka on ok. Kyllä. Hyvä. Eli missä olohuoneessa on? Ja sitten mitä? Joo. Hyvä. Hetkinen. Eli olohuone. Ja tässä kuvassa on mikä huone? Huone. Makuhuone. Makuhuone. Joo. Onko sulla, Nase, makuhuone? On. Kuinka monta huonetta sulla on? Kaksi. Kaksi. Makuhuone ja... keittiö ja olohuone. Okay. Ja it's enough maybe. Joo. Makuhuone ja olohuone. Kaksi huonetta. Kaksi makuhuone. Minulla on kaksi makuhuone. Ja huonetta. Huonetta. Ja yksi olohuone. Yksi olo. Eli sinulla on kolme huonetta. Joo. Kolme. Joo. Joo. Mulla on kolme huonetta, eli mulla on kolmio. Joo. Joo. Yeah. Mulla on kolmio. Kolmio. Mitä se tarkoittaa, kolmio? Kolme. Kolme huonetta. Joo. Mutta keittiö ei. Keittiö ei. Pieni keittiö. Ei lasketa. We don't count. Joo. Eli kaksi makuhuonetta ja olohuone. Joo. Kyllä, kolme. No niin, Nase, mitä tässä makuhuoneessa on? Mitä tässä makuhuoneessa on? Mitä? Se on maku. Bed. We don't know in Finnish language. Sänky. Sänky, joo. Joo, iso. Tämä on pari. Pari sänky. Pari. Joo. Miksi pari? Kaksi. Joo. Kahdelle. Kahdelle. Joo. Sinä ja sinun mies. Mies, joo. Joo. Pari sänky, kyllä. Pari sänky. Joo. Okei. Okay. Sitten tämä. Yöpöytä. Joo, hyvä. Yöpöytä. Pieni hetki, mä kirjoitan. Yöpöytä. Odota. Anteeksi. Anton! Mun lapsi siellä. No. Ei. Joo. Mitä muuta, Nase? Mitä näet tässä esimerkiksi? Yölampu. Joo. Pöytälampu. Pöytälampu. Joo. Pöytälampu. Mä kirjoitan. Pöytälampu.
Okei. Okay. Joo, tämä. Ja tämä ja tämä kolme. Taulu. Joo, kolme. Taulua. Mitä? Taulua. Taulua, joo. Sitten tämä. Lampu. Sulla on ollut flunssa. Kolme päivää flunssassa. Joo. Katto. Koska tämä on katto. Katto. Kattolampu. Kattolampu. Joo. Kattolampu. Missä lampu on? Missä lampu on? Katossa. Joo. Katossa. Ei katolla. Katossa. Katossa. Joo. Mutta missä lunta on? Katossa vai katolla? Katossa. Katolla. Katolla. Ulkona, kyllä. Outside. Katolla. Joo. Kattolampu. Lampu on katossa. Joo. Entä tuo? Mikä paikka? Tämä paikka. Mikä parveke. Se on? Joo. Parveke tai terassi voi olla, jos on ensimmäinen kerros, first floor, esimerkiksi. Yes. Joo, terassi, jos tai se on ensimmäinen kerros, on terassi. Joo. Joo. Jos se on kaksi kerros, toinen, se on second, parveke. Toinen kerros, se on parveke. Se on parveke, kyllä. Onko sulla parveke? Joo. On. Joo. On. Mitä sä teet siellä parvekella? Juotko kahvia? Joo, juon. Juon kahvia ja tee. Ja teetä. Joo. Juotko kahvia parvekella talvella, in winter? Ei. Ei, okei, okay. Hyvä. Okei, okay. Makuhuone, olohuone ja sitten seuraava olisi tämä. Mikä huone? Keittiö. Joo. On keittiö. Mitä keittiössä on? Kuka puhuisi nyt? Linda? Minä. Kuka? Mai? Leni. Eikö Leni? Joo. Joo. Ole hyvä. Mitä keittiössä on? Ruokapöytä. Joo, pieni hetki. Ruokapöytä. Mä näytän vielä. Joo, Tuoli. Tämä ruokapöytä. Joo? Tuoli. Kuinka monta? Kaksi tuolia. Joo, sinä näet. Kyllä, mutta voi olla, että enemmän. Joo, kaksi tuolia. Kyllä, hyvä. Sitten lesituletti. Joo, missä se on? Tässä, onko tämä? Joo, lesituletin. Lesituletin. Okei, okay, hyvä. Ja hella tai uuni. Joo, uuni on tämä. Joo. Ja tämä on liesi. Joo, minä kirjoitan liesi. Joo. Onko kaksi vai mitä? Ei kun yksi. Liesi. Okei. Okay. Tai hella, ja kyllä. Sitten nämä kaikki. Hanna. Tämä, okei. Okay. Mm-hmm. Hanna. Joo. Kyllä. Mitä muuta tässä keitiössä on? Tiskipöytä. Tämä, joo. Mm-hmm. Tiskipöytä, Hanna. Okei. Okay. Kukkia. Ahaa. Ja tämä? Ruulafeuhot. Sori? Ruulafeuhot. Rullaverhot sun mielestä. Mun mielestä sälekaihtimet. Onko, katsotaan. Kato nyt. Mä näytän. Joo. Odota, sälekaihtimet. Minun mielestä, I think so. Kato, eli esimerkiksi tässä kuvassa. Oho, no tämä. Oh, joo. Anteeksi. Joo. Ei mitään. Mulla on kotona, joka
Joo, joka huoneessa kyllä ja keittiössä myös. Sälekaihtimet. Vaikea sana. Difficult word. Joo. Onko sulla kotona? On, on. Leni, joo. On. Eli ei rullaverhot. Okei. Okay. Joo. Sano. Sale. Sälekaihdin. Joo, jos yksi. Mutta sälekaihtimet. Kaihtimet, joo. Joo, sälekaihtimet, kyllä. Ja rullaverho olisi, no esimerkiksi katsotaan tässä kuvassa. Näetkö, dyysi. Ja. Joo, tämä. Tämä rullaverho. Siis joo. Se tehty kangas, et niin. Joo, joo, kangas, kyllä. Kyllä. Okei. Okay. Eli sale, mikä sana? Sale keitimet. Hyvä. Minä kirjoitan. Sale kaihtimet. Joo, sale kaihtimet. Hyvä. Okei. Okay. No ei muuta. Kaappeja. Paljon kaappeja tässä. Alakaappi tai? Joo. Joo. Sä voit sanoa, että keittiössä on paljon kaappeja. Mm. Joo, paljon kaappeja. Tämä, kato. Vedenkeitin. Vedenkeitin, joo. Ja tämä? Leipälaatikko. Hyvä, hyvä. Hyvä, kyllä. Joo. Missä on jääkaappi? Ei ole jääkaappia. Ei ole. Joo, fridge. Ei ole. Ei ole jääkaappia. No niin, hyvä. Sitten seuraava huone. Katsotaanpas. Olisi tämä. Mikä huone? Mikä huone? Työhuone. Työhuone. Joo. Työhuone. Ja hei. Työhuoneessa on mitä? Työhuoneessa on mitä? Maapallo. Joo, tämä. Mm. Okei, okay, mutta se tärkeä tämä. Mikä se on? Työpöytä, kirjoitus. No, joo, voi olla kirjoituspöytä, mutta minä kirjoitan työpöytä. Se on. Hyvä sana. Työpöytä. Joo. Mikä tuoli? Mikä tuoli? Tuoli. Työtuoli. Työtuoli. Kyllä. Työpöytä, työtuoli. Joo. Mitä muuta? Tämä. Tietokone. Joo. Pöytätietokone. Kyllä. Ei laptop, ei lappari, ei. Pöytätietokone, tietokone, kyllä. Okei. Okay. Tietokone. Joo. Lamppu pöydällä. Entä tässä? Tämä. On hylly. Joo. Hyllyssä vai hyllyllä on kukka, kaktus? Hyllyllä. Missä? Joo, hyvä. Hyvä, koska se on tämmöinen niin kuin auki, like opened, yes? Niin. Joo. Jos on kiinni, mä näytän, jos pieni hetki. Hylly. Katsotaan, löytyykö täältä mitään. Joo, esimerkiksi tämä. Joo, missä? Hyllyssä vai hyllyllä? Hyllyssä. Hyllyssä. Joo, niin kuin sisällä, like inside. Joo, hyllyssä. Mutta tämä hyllyllä, sinä puhut jo. Kaktus on hyllyllä. Tai tämä. Mikä se on? Kuva. Mm. Joo. Hylly. Sori.
hylly. Mä oon ollut tosi kipeänä 3 päivää. Kävin koronatestissä, mutta ei ole. Pieni hetki. Sori, yskittää. Vähän yskittää vielä. Joo, se on hyvä juttu kyllä, että ei ole korona. Joo. Okei, okay, vielä yksi sana. Moikka Jonas, mitä kuulla? Hyvä. Mitä teille? Hyvä. Joo, ihan hyvä. Joo. Olen sairauslomalla, mutta huomenna töissä. Jonas, mikä se on? Mä olen Jonas. Joo. Olen eritrealainen. Okay. Olen asunut 5 vuotta Suomessa. Mä opiskelen logistiikkaa. Studin ammattiopistossa. Mua yskittää. Anteeksi. Joo, hyvä, hauska tutustua. Mikä tää on? Samoin. What is this? Mikä tää on? Lipasto. Lipasto, kyllä. Joo, onko sulla työhuone? Joo, mulla on. No niin, kuinka monta huonetta sulla on? 3. 3 huonetta. 3 huonetta. Asun perheen kanssa, joo. Asutko vuokralla? Joo. Okei, okay, vuokralla kyllä. Kohta en pysty puhumaan enää, kun yskittää ja katsotaan nyt, mikä huone? Lapsihuone. Ei lapsi. Lastenhuone. Lastenhuone, kyllä. Lastenhuone. Joo. Onko sulla lapsia, Jonas? Joo, mulla on 2 poikaa. Onko sulla lastenhuone kotona? Asunnossa. Joo, kyllä. Joo. Okei, okay. Hyvä. Lastenhuone, ja mitä lastenhuoneessa on? Mitä sä näet? Tämä. Kaappi. Vihreä kaappi. Joo, kaappi. Ja lasten sänky. Kaappi. Lasten sänky, kyllä. Lasten sänky. Joo. Hylly. Kirjahylly. Joo, joo, hylly, kyllä kirjahylly voi olla ja hyvin. Matto. Kirjahylly, matto pieni lattialla, joo, matto. Mitä lasten muuta? Auto, lapsiauto. Joo, eli leluja. Joo. Leluja, tois. Joo, leluja. Leluja. Joo. Okei. Okay. Ja tässä on ehkä lelulaatikko. Lelulaatikko. Minä kirjoitan. Joo. Vihreä tämä. Lelulaatikko. Lelulaatikko. Joo. Miksi? Miksi lelulaatikka? Mitä lapsi tekee? Mitä lapsi tekee? Vaihtaa sinne. Hyvä. Leluja. Kyllä. Lapsi laittaa. Tässä on lelu ja lapsi laittaa tämän lelun laatikon. Kyllä. Kun siivoaa. When he's cleaning, he puts it there, yes. Lelulaatikko, kyllä. Anni, onko sulla lastenhuone sun asunnossa? Mulla ei ole. Ei ole, joo. Mulla on 2, joo. 2 lastenhuonetta. Makuhuone, olohuone, keittiö, sauna, totta kai, vessa, kylpyhuone, joo. Mm. Hyvä. Hyvä talo. Ei ole mun vuokra-asunto. Niin. Oma kotitalo, joo, mutta vuokra. Mutta hyvä, kyllä, on. Joo.
täällä Kemissä mä asun. Ja tämä huone, mikä se on? Eteinen. Eteinen, hyvä. Eteinen. Mitä eteisessä on? Mitä kaapi. Eteisessä? Joo? Iso kaappi. Kyllä. Onko se vaatekaappi? Joo, niin. Joo. Eteisessä on vaatekaappi, kaappi. Ei mitään muuta. Lampuja ja lattialla matto. Mutta voi olla esimerkiksi kenkäteline. Mä otan teille kenkäteline. Esimerkiksi tässä. Tässä. Oho, 159. Se maksaa. Joo, tämmönen. Penkki. Penkki. Voit istua tähän ja sitten tänne laitat kenkäteline. Joo. Onko sulla, Anni, sun eteisessä? Onko? Niin, on. On. Joo, mulla myös uusi tämmönen penkki. Joo. Okei. Okay. Sitten voi olla naulakko. Naulakko. Katsotaan. Esimerkiksi, no joo, esimerkiksi tämmöinen naulakko tai tämmöinen naulakko. Joo. Onko Linda sulla naulakko eteisessä? Minä? Joo. Onko sulla? On. On. Onko tämmöinen? Ei, isompi. Okei. Okay. Voisiko se esimerkiksi, pieni hetki, tämmöinen, onko? Ei? Joo, sama, koska mä ostin Ikeasta. Okei, okay, Ikeasta. Joo. Naulakko ja kenkäteline yhdessä, together. Joo. Okei. Okay. Ja voi olla peili, totta kai. Peile. Onko Linda sulla peile eteisessä? On. On. Mulla myös kyllä. Hetkinen, hyväksy. Oho, 69. 70. Aika kallis. Joo, tämä peile. Joo. Onko kallis peile? No on, mun mielestä kyllä. Onko kallis, Linda? On. On, joo. Kyllä. Hyvä. Okei, eteinen ja sitten olisi kaksi pientä huonetta jäljellä. Katsotaan. Esimerkiksi tämä. Mikä huone? Kylpyhuone. Kylpyhuone. Mitä kylpyhuoneessa on? Lavuaari. Kaksi lavuaaria. Okei, lavuaari. Kaksi lavuaaria, joo. Peili. Peili, joo. Ja tässä. Missä tämä pyyhe, missä se on? Naulakko. Missä pyyhe on? Naulakossa, kyllä. Naulakossa pyyhe. Minä kirjoitan pyyhe, ehkä käsi, pyyhe, joo, ja sitten naulakko, eli se on naulakossa, naulakko, okei, okay. Lavuaari kyllä, kaksi lavuaaria, peili, okei. Okay. Ja tämä, mikä se on? Kylpyamme. Joo, onko sulla kotona? On. Leni, joo, kyllä mulla on. Myös, kyllä. Mulla myös, mä tykkään tosi paljon käydä kylvyssä. Kuinka usein sä käyt kylvyssä?
Joka päivä. Joka päivä. Okay, you take a bus every day. Joo, kyllä. Mutta paljon vettä menee. Vettä ja sitten ja sähköä. Electric and water, a lot of. Yes, but I still use it also. Joo, kylpyamme kyllä. Kylpyamme. Joo. Että mikä tämä on? Hetki. Tämä. Mikä teline? Tämä. Mikä teline? Onko puheteline? Hyvä. Pyyheteline. Joo. Onko sulla kotona? Ei, ei ole. Ei. Joo. Pyyheteline. Onko se? On, kyllä. Ja onko Hanna? On. Tässä. Joo, okei. Okay. Ihana kylpyamme. Ei kun ihana, koko tämä kylpyhuone on ihana mun mielestä. Okei. Okay. Kylpyhuone. Joo. Missä kylpyhuoneessa? Kylpyhuoneessa on. Ja sitten sinä puhut peili, lavuaari. Kylpyamme ja mitä muuta sulla on. Ja tämä pieni huone, mikä se on? Vessa. Vessa, joo. Mikä tämä on? Mitä vessassa on? Vessanpönttö. Vessanpönttö, joo. Tämä? Matto. Matto, kyllä. Tämmöinen pieni pyöreä. Joo, matto. Pyyhe voi olla ja sitten lavuaari myös, totta kai. Joo, okei. Okay. Vessassa. Mitä, Anni, mitä sulla vessassa on? Ei mitään ihmeitä. Eli vessanpönttöjä, no niin. Ehkä matto pieni. Joo. Sama Joo. kuin kuvassa. Mulla on vessanpönttö. Matto totta kai pieni, sitten lavuaari, mitä muuta, kaappi, joo, ja sitten naulakko kyllä, pyyhkeitä, joo, towels, ei mitään ihmeellistä kyllä, joo, okei, okay. Hyvä, sitten, eli kun sinä puhut sinun asunnosta, asunto, apartment, koti, home, eli mitä puhut? Millaisessa talossa asut? Missä kerroksessa, jos on kerrostalo, missä kerroksessa asut? Mitä huoneita? What rooms? Mitä huoneita sun asunnossa on? Asunto, apartment, flat. Kuinka monta neliötä? Mitä se tarkoittaa, Anni? Kuinka monta neliötä? Mä en tiedä. Kuinka monta pinta-alaa? Hyvä. Joo. Neliötä, eli no esimerkiksi mä kirjoitan näin. Okay. Joo. Is it square meters? Is it? Yes. Neliötä. Esimerkiksi tämä talo, vuokratalo, se on noin 90 neliötä. Joo. Sitten asutko vuokralla, joo, ja mitä sinulla on, sulla on olohuoneessa, makuhuoneessa, keittiössä esimerkiksi, joo. Ja voit kertoa
sinun asunnosta. Kuka haluaa kokeilla? Kokeillaan kerran. Minä voin olla ensimmäisenä. Mä voin kertoa. Mä asun omakotitalossa. Mulla on 4 huonetta, 2 lastenhuonetta, olohuone ja makuhuone. Mun asunto on 90 neliötä, asun vuokralla. Olohuoneessa mulla on sohva, joulukuusi. Mä ostin 2 päivää sitten. Joulukuusi, sohva, lipasto, telkkari, matto lattialla ja verhot ikkunassa. Makuhuoneessa on parisänky, lipasto ja takka. Ja siinä kaikki. And that's it. Joo. Kuka haluaa kokeilla? Lukas, haluatko? Minä. Minä, Jonas haluaa. Ah, Jonas haluaa. Ole hyvä. Yes. Joo, kerro. Mä asun rivitalossa. Joo, rivitalossa. Joo. Hyvä. Mä asuin alakerros. First floor? Okay. Is it only one floor? Because sometimes can be two. Kyllä. So what? Mulla on... Mitä? Mulla on yksi olohuone. Odota. Onko talossa 1 kerros? Vai 2 kerros. 2 kerrosta. Joo, se on rivitalo. Voi olla 1. Can be one. Rivitalossa voi olla 1 kerros. Mä asuin rivitalossa noin pieni hetki 8 vuotta sitten. 1 kerros, ei 2. Okay. 1 kerros, joo. Okei. Okay. Rivitalossa on 2 kerrosta, joo. Joo. Okei. Okay. Mulla on 3 huoneita. Okay. Yksi olohuone. Joo. Makuhuone. Ja mulla on 3. Lastenhuone. Huoneita. Joo. Mulla on 3. Makuuhuone. Joo. Olohuone. Ja lastenhuone. Lastenhuone. Eli missä? Missä makuuhuone? Missä olohuone? Missä? Makuuhuone ja olohuone on alhaalla. Ylhäällä. Joo. Ja olohuone on alhaalla. Joo, yläkerrassa ja alakerrassa. Yeah. Asunnossa. Asunnossa on in your apartment. No. Ehkä sinä et puhu englantia, en minäkään. Yeah, en puhu. Hyvä, okei. Okay. Asunnossa on makuuhuone, olohuone ja lastenhuone. Lastenhuone. Onko sauna? Joo. Sauna. Vessa. Sauna ja vessa. Joo. Onko keittiö? Joo. Keittiö, joo. Onko kylpyhuone? Kylpyhuone. On. Se on sama. Vessa ja kylpyhuone on sama. Okei, joo. Eteinen? On. Joo, okei. Okay. Eteinen. Onko parveke? Joo, mulla on. On parveke. Joo. Hyvä. No, en kirjoita, mutta on parveke. Joo. Kuinka monta neliötä se on, sun asunto? 72 neliötä. Okei, okay. Joo. 72. Onko se hyvä? Joo, hyvä. Se on iso. On hyvä. Neliötä. Iso asunto, kyllä. Joo. Mitä sulla on esimerkiksi keittiössä? Mitä? Keittiössä on... Joo.
Mitä? Ruokapöytä. Joo, ruokapöytä ja tuoli. Kuinka monta tuolia? 4 tuolia. 4 tuolia, hyvä. Liesi. Lautainen. Ja joo. Lusika, haruka. Okei, okay. Joo, kyllä. Eli astioita. Joo. Astioita, joo. Keitiöastioita. Astioita, kyllä. Joo, lusikoita, haarukoita, lautasia, kyllä. Hyvä. Onko liesi, kun sä teet ruokaa, liesi? Mä voin näyttää, odota. Liesi tai hella tässä. Tämä, liesi. Joo, mulla on. Joo, liesi. Onko jääkaappi? On. Joo, liesi, jääkaappi mä kirjoitan. Joo, liesi, jääkaappi. Kyllä. Onko matto lattialla? Joo, mulla on iso matto. Keitiössä. Joo. Ei ole keitiössä, olohuoneessa. Okei, mutta keitiössä ei ole mattoa. Ei ole mattoa. Joo, keitiössä ei ole mattoa. Kyllä. Onko verhot ikkunassa keitiössä? Ei, ei ole verhoja. Ei ole verhoja. Joo. Joo. Onko sitten sälekaihtimet? Odota, mä näytän. Kato, Jonas. Tämä. Ei? Se oli, mutta tällä hetkellä ei ole. Ei mitään. Joo. Ei mitään. Joo. Joo, ei, ei mitään. Okei, okay. Ikkunassa ei ole mitään. Joo. Hyvä. Miksi? Miksi ei ole mitään? En halua laita. Okei. Okay. Hyvä vastaus. Joo. Lapsi leiki ulkona. Joo. Ja minä katson. Okei, okay, ikkunasta ulos. Joo, ikkunasta joskus. Ulos, että miten siellä lapsi, miten joo. Lapsi leikki. Joo. Keittiön ikkunassa ei ole mitään. Hyvä. Kyllä. No niin, eli sinun asunnossa on 2 kerrosta, onko? Joo. 2. Joo, 2 kerrosta. 2. Yläkerta ja alakerta. Okei. Okay. Yläkerta ja alakerta. Joo. Asunnossa, ei talous, asunnossa on 2. Joo. Joo. Hyvä. Kiitos. Kyllä. Kyllä, kiitos, Jonas. Joo. Linda. Kiitos. Linda. Minä tai joo, haluatko vielä kertoa? Ja. Joo. Joo, kerro vain, ole hyvä. Asun kerrostalossa, 3. kerroksessa. Hyvä. Ja mun asunnossa on 3 huonetta. Joo. Mulla on 2 makuhuonetta, keittiö, kylpyhuone, sauna, olohuone, parvekke ja vessa. Joo, ja. Mun asunnossa on 82 ja puoli neliötä. Hyvä. Joo, ja asun kaikki oikein. Puokalla. Everything is right. Joo. Asun puokalla. Hyvä. Asun puokalla. Keitiössä on iso ruokapöytä, 4 tuolia, paljon astioita, paljon ateriimia. Paljon mitä? Anteeksi, paljon? Ateriimia. Nyt en ymmärrä. Paljon. Ehkä astioita, joo. Okei, okei. Astioita, joo. Pahvin keitin, tehosekoitin. Paljon kodinkoneita. Joo. Joo, paljon kodinkoneita. Kahvin keitin, veden keitin, riisin keitin, onko sulla? Kyllä. Onko niin? Joo, kaikki. Joo, hyvä. Mikro. Kyllä. Onko? Joo. Kuivauskaappi.
Hyvä. Höylykäpillä minulla on. Okay. Ja siakaapi, Levan Pahdin. Joo. Pakastin. Liesi tiet enken, onko? Mm. Joo, kyllä. Liesi ja liesi tuletin. Liesi tuletin. Mitä sulla ei ole? mitä sun keittiössä ei ole? Mitä se on? Ehkä yleiskone. Okei. Okay. Haluatko ostaa sen? Joo, ehkä. Yleiskoneen. Okei, okay. Joo. Onko lattialla, sun keittiön lattialla matto? Kyllä, on. Joo. Mitä ikkunassa, keittiön ikkunassa, mitä on? Pelho. Verhot. Mm-hmm. Okei, okay, kaksi verhoa. Eli ei mitään sälekaihtimia, ei. Joo, sälekaihtimia. Sälekaihtimia. Ja verhot. Joo. Joo, no niin. Eli sälekaihtimia. Mulla on myös sälekaihtimet ja verhot. Mm-hmm. Joo, ikkunassa kyllä, kiitos. Hyvä. Sä puhut tosi hyvin. Nyt tällä hetkellä olen opiskelemassa palmakultilla. Joo, puhut tosi hyvin nyt. Joo. Eli beginner yksi ei ole, ehkä ei ole sinulle sopiva. Joo. Mutta olen asunut Suomessa jo vuoden ja 4 kuukautta. Kyllä, kyllä. Joo, vuoden ja tosi vähän aikaa, mutta noin hyvin puhut kyllä. Ja mä little opsin time in Finland and you speak so well. Yes. Ja opin kirja ykänkö ja ykinkö. Mitä? Mitä sä ostit? Anteeksi. Kirja ykänkö ja ykinkö. Ahaa, okei. Okay. Sä ostit tuon kirjan ja haluat valmistautua ykitesten, niinkö? Joo, niin. Joo. To prepare for ykitest. Joo. Voinko kysyä jotain? Joo, saat kysyä, kyllä. Mä otan rekordin pois päältä pieni hetki.